Hyvää huomenta Inderes TV:n katsojat. Aloitimme tänään Ilkka-yhtymän seurannan ja tänään aamukatsauksessa käsitellään Ilkka-yhtymää sijoituskohteena. Ilkka-yhtymä, laaja raportti julkaistiin tänään. Aloitetaan siitä, mikä Ilkka-yhtymä on tänä päivänä. Miltä se näyttää? Ilkka-yhtymä tuottaa median markkinoinnin, viestinnän ja painamisen palveluja. On 3 operatiivista segmenttiä, joista suurin on tämä media- ja markkinoinnin palvelut. Käytännössä merkittävä osa siitä koostuu tästä Pohjanmaan aluemediasta Ilkka-pohjalaisesta. Sen lisäksi on painopalvelut. Sen rooli on merkittävä tämän mediasegmentin kannalta, eli suuri osa sen volyymista, karkeasti noin puolet, tulee näistä omista mediapalveluista. Sitten on 3. segmentti, joka muodostuu tästä alkuvuonna ostetusta Lion Technologiesista, joka on käytännössä tämmöinen digitaalinen markkinoinnin palveluja tuottava yhtiö. Ja se on uusi tulokas tässä ja tavallaan vastaus tähän mediarakenteelliseen murrokseen. Näiden 3 operatiivisen segmentin lisäksi merkittävässä osassa on tämä 11% omistus Alma-media-osakkeista, joka tuottaa vuotuisesti aika hyvää kassavirtaa osinkojen muodossa. Alma-media-omistukseen liittyen, sehän on ollut aikaisemmin todella iso, lähemmäs 30%. Vuonna 2018 Ilkka vähensi omistusta roimasti ja sieltä on tietysti saatu valtavasti kassavaroja nyt taseeseen. Mikä on Alma-omistuksen rooli nyt ja ehkäpä tulevaisuudessa tässä Ilkka-yhtymässä? No mä menen pikkusen ajassa vielä taaksepäin ja lähden sieltä tavallaan, mitä tässä on taustalla tässä myynnissä ja näin. Eli tosiaan on merkittävä omistus Alma-mediassa oli ja 2018 vähennettiin ja tässä taustalla oli se, että jokainen, joka on seurannut videoita kesällä, tietää aiemmista Alma-media ja sanomalaajasta raporteista, että miten tämä mediamarkkinan murros on edennyt, niin käytännössä Ilkka-yhtymän vastaus oli kasvattaa digitaalisia liiketoimintoja. No, se vaatii investointeja. Käytännössä sitä rahoitettiin sillä, että myytiin Alma-media-osakkeita ja niitä panostettiin nyt näihin uusiin palveluihin. Muutamia nähtiin jo viime vuonna pienempiä yritysostoja, mutta sitten nyt toistaiseksi merkittävin tämä alkuvuonna toteutettu. Eli se Alma-media-omistuksen rooli oli rahoittaa tätä uutta strategiaa, joka pohjautui näihin digitaalisten palvelujen kasvuun. Mä en usko, että tuolle nykyiselle omistukselle tehdään ihan hirveästi mitään lähiaikoina, mutta aika näyttää. Mutta siis varmasti tällä hetkellä se on ihan siis omistus siinä, missä mikä tahansa muukin omaisuus serää. Niin, että sijoittajana on ihan hyvä arvioida näin, että se ne varat, mitkä Almasta saatiin, niitä ei todellakaan ole sijoitettaessa perinteiseen mediabisnekseen, eli mihinkään sanomalehtiin, maakuntalehtiin, vaan ihan uusille kasvualueille. Just näin, kyllä. Ilkka-yhtymässä tämä osien summa, se on meidän näkemyksen mukaan selvästi nykykurssia korkeammalla tasolla. Kun tämä näkemys näin otetaan, niin mikä meillä on ylipäätään se odotus, että tämä osien summa saataisiin purkautumaan sen arvo ja sijoittaja saisi sieltä sitten sen pihvin lautaselleen? Sillä mä muistan, että Ilkka-yhtymän osien summa on ollut tämän näköinen viimeiset 5 vuotta niin kuin suhteessa kurssiin, selvästi korkeammalla. Joo, varmasti. Ja tämä on se kohta, missä tämmöinen arvosijoittaja taustan analytikko innostuu, kun pääsee tämmöistä perkaamaan. Mutta tosiaan, ehkä jos miettii, miksi se on ollut näin pitkään, niin kyllähän tuossa on puuttunut tavallaan se ajuri sille, että miten toi osien summa purkautuu. Ja jos miettii, että jokainen on tiennyt 5 vuotta sitten, miten tämä mediamarkkinan murros etenee, mutta samaan aikaan yhtiöltä on ehkä puuttunut vastaus siihen, miten yhtiö vastaa siihen. Mm. Ja se alkusoitto on tavallaan tullut silloin 2 vuotta sitten, kun ronskisti kevennettiin sitä Alma-omistusta ja nyt on selkeä strategia, että miten yhtiö meinaa kasvattaa omaa liiketoimintaa selvästi suuremmaksi. Eli nyt on mun mielestä se vastaus tavallaan, miten tätä tilannetta lähdetään muuttamaan, ja keskeistä on se, että miten yhtiö onnistuu siinä. Eli käytännössä tämän myynnin johdosta on vielä semmoinen 45 miljoonaa kassassa investoitavaa, ja reitti siihen tämän osien summan arvon purkautumiseen on se, että onnistuneesti investoidaan se 45 miljoonaa kasvaviin digitaalisiin palveluihin. Kun sitä sun osien summa haarukointia kattoo, niin se
osakekohtainen summa, se on noin 5,6 euroa, jos oikein sieltä raportista luin, niin kurssi on siellä 3 eurossa, oli viime perjantain päätöskurssi, sun tavoitehinta on sitä korkeammalla selvästi, mutta ei kuitenkaan siellä 5,6. Joo. Niin millaisella aikajänteellä sä odotat, että tämä arvo alkaisi purkautumaan? Joo, no tämä on ihan olennainen kysymys, koska mun mielestä ei ole realistista odottaa, että yhtiö pystyy toteuttaa kaikki, tai käyttää kaiken tämän kassan investointeihin 12 kuukauden aikajänteellä, mikä on sitten taas meidän suosituspolitiikan se aikajänne. Mm. Me ollaan arvioitu sitä kautta, että se tulee viemään useita vuosia, mutta jos arvioisit, että se veisi 5 vuotta ja laskee sitä kautta, että käytännössä 5 vuodessa tämä koko osien summassa oleva arvo purkautuisi, niin pelkästään sillä saa jo aika hyvän vuotuisen tuottoluduksen nykykurssilla, tai oikeastaan todella hyvän, reilu 20%. Ja mikä tässä on niin kuin sijoittajan kannalta mielenkiintoista on se, että puhtaasti nykyisellään, tuolla nykyisellä liiketoiminnalla ja ennusteilla ja sillä, että se niin kuin arvo ei purkaudu sieltä, niin nykykurssi on varsin perusteltu. Eli sun niin kuin, meidän mielestä osakkeen laskuvara on suht rajallinen, mutta sitten jos yhtiö onnistuu tässä vaikka nyt 5 vuoden aikajänteellä purkaa tätä osien summassa oleva arvo, niin tuotto on tosi houkutteleva. Sitä kautta tulee aika houkutteleva tuottoriskisuhde sijoittajalle tällä 3 euron kurssilla. Mutta samaan aikaan sijoittajan pitää siis luottaa siihen, että siellä Pohjanmaan lakeuksella se yhtiöjohto myös pystyy tekemään niitä kannattavia investointeja järkevillä arvostustasoilla. Joo, totta kai. Siis se on keskeinen ja niin kuin se merkittävä tekijä siinä, että purkautuuko tämä osien summa. Toki olisi nopeampikin reitti jakaa kaikki, likvidoida kaikki niin kuin Alma-omistus ja jakaa kassa omistajille osinkoina, mutta sitä mä en usko, että tehdään, ja eikä se ei ole niin kuin se pitkän tähtäimen kasvustrategian mukainen. Eli silloin todennäköisin reitti sen purkamiselle on hyvät yritysostot ja investoinnit kasvaviin palveluihin, ja sitä lähdetään seuraamaan, että miten yhtiö onnistuu tätä toteuttaa. Jäädään seuraamaan tätä keissin etenemisestä. Jos Ilkka-yhtymä kiinnostaa sijoituskohtana, niin käykää ihmeessä seuraamaan yhtiötä interest.fi:ssä. Siellä jatkossa Petrin kommentteja, analyysejä ja kaikkea muuta. Tässä vaiheessa toivotellaan kaikille hyvää viikonjatkoa. Lukekaa analyysejä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.